Nää taitaa olla sit yläreunaa. Onko tarkoitus leikata nämä pois nämä vai tota? Vetänyt ne sitten silleen vähän limittäin niin kuin päällekkäin tavallaan ja sitten ei paku silleen. Ja mikä sen pitäisi olla? Just. On ne näköjään ihan tuommoisessa järjestyksessä. Yes, hyvä. Se on siinä. Pitäis nää olla kokonaan pois, nää reunat. Joo, no niin, jumalaani. Mut ei se mennyt kauas, kun sä sanoit, että se on tämän maton kokonaan. Tää on tuori. Niin. On siinä vähän joku viiva, kun ne alas makaan. Joo, sellainen niin kuin naiset on aina sillä lailla. Mikäskin se lamppu on niin yläpuolella? Joo. Mä olin ajatellut, että se oli Johanna. Joo, mä laitan Johanna. Tässä ei ole virheen mahdollisuus. Sitten katsotaan aavistuksen. Se on varmaan niin helpoa kuin se. Okei. Arvi ja Kaisa. Sano vaan. Silloin tuolla Arvi ja Riina, koska sitten tuli sinne Arvi. Työryhmän esittelyllä ja projektin esittelyllä ja sitten runoilijoiden, jotka ovat paikalla, niin pääsee tulemaan tulonsa ja heitä vähän haastellaan. Aino Suoni on täällä muuten äänessä tänä iltana. Eli palataan 10 minuutin päivänä. Tämä on hieno. Viholliset esi-isät, ohikulkijat ja sinä, huomaamaton, aivan vieras, muotoilee nyt kaiken meidät. Ymmärrys ei syvinkään tavoita sen paljoutta. Sen voimattomaan putoukseen mielivalta, sorto, hukkuu. Olematta kantaa aikaa, vallaton aikaan saa. Laula sille, laulatko, kuuleeko se meissä jo?